kouluun. Ai, okei. Tuu jo. Tuun. Mä tuun sit hakee teijä. Okei. Moi moi. Moi Roomeo. Ai moi tytöt. Mitäs teille kuuluu? Mitäs sulle kuuluu? Ihan hyvää. Tulkaa. Okei. No, miten menee? Ihan hyvin, sä kysyit sitä jo. Ai, sori. Mä oon vähän outo. Ehkä tänään hauskaadoit nyt. Täällä kukaan ei huomaa mua. Mä voin lukea ihan rauhassa siihen kokeeseen, kun mä unohdin. Tuut sä? Okei. Hei. Ootteko te kuullut siitä uudesta työstä? Se tulee tänään meidän luokalle. Se tulee ehkä sitten matikan tunnille. Ai, ei olla kuultu. No, kiva kun kerroit, Lila. Okei, moikka. No moikka sitten. Katsotaas. Toi on tommonen. Aha, juu. Noin. Ai moi. Moi. Roki. Ai moi. Mitäs teille kuuluu? Ihan hyvää. Hei, miksi sä luet täällä niinku meidän kokeeseen? Just niin. Miksi mä luen täällä kokeeseen? Hyvä kysymys. Enää mä edes lue kokeeseen. Mä luen mun yhtä kirjaston kirjaa. Näytä se. En mä voi, kun mä hukkasin sen. Just äskenhän sä luit sitä. No joo, myönnetään. Mä unohdin lukea siihen kokeeseen, mutta sori, mun pitääkin tästä nyt mennä. Että moro. No moikka. Just niin. Tuu. Tää vierekkäin. Mä istun vaikka tähän. Okei. Mut opettaja, miksi mä joudun istua yksin? Meidän luokallemme tulee tänään uusi oppilas. Hänen nimensä on Viivi. Aha, okei. Tuleeko se istua mun viereen? Tulee. Aha, joo. Tosi kiva. No. Aloitetaan sitten matikalla. Mutta hei, hän tulee matikan tunnille. Meillä on nyt vähän aika paljon sitä matikkaa. No, kuinka paljon on sitten 2 + 2? Oi, minä tiedän opettaja. Se on 4. Entä 10 + 10? Hei, se on 20. Hyvä. Sitten välitunnille. Tuu jo. Mä jään tänne. Nimet. Hei, mitä ne? Ottakaa. Missä mun laukku nyt jäi? Hei Roki, voit sä leikkiä mun kanssa? Ai Lila, mulla on vähän muuta juttuja. Okei. No voit joku edes leikkiä mun kanssa? Hei, mä voin. Tuu, mennään keinuun. Okei. No mitä?
Menin se vaikka tänne. Joo. Mä en tajunnut, mutta ihan sama. Ai, moi Sinttu. Moi Cinderella. Mentäis. Mä oon kuullut, että Roki ei ole lukenut siihen kokeeseen. Joo, kaikkihan sen tietää, se ei ollut koskaan siihen, se nostaa sen aina. No joo, Sinttu, sä oot oikeas. Tuu, mennään tänne. Okei. Tuu. Mä menen istu samalle paikalle. Niin näki. No moikka Lila. Moikka. Upsi. Hei Roki, tuut sä? Ai mä vai? Joo, tietysti. No mä jään nyt tähän. Okei. Tullaan. Oletteko sinä nähneet Viiviä? En minä ole ainakaan. En mennyt välitunnille. Ei me kukaan ollut nähdä sitä. Hei, mikä eläin se muuten on? Se on jänis. No sit me ei ole todellakaan nähty. Meidän koulussa ei ole yhtään jänistä. No niinpä. No sitten kai jatketaan tunnilla. Minä käyn hakemassa tästä kokeet. Pitää käydä vessassa. Ootatko pikku hetken? Hei, missä päin se vessa nyt olikaan? Tää päin se oli. Mä en tajuu. Mä en vaan tajuu. Hei, mikäs mä unohtuin? Se on vihreä hämähäkki! Lila, ota se pois! Ai mikä? Mun jalat tassussa on vihreä hämähäkki, ota se nyt pois ennen kuin se syö mut! Se on ihan tavallinen roska. Ai ei se taisi tulla käytävältä. Ja nyt se sit nähtävästi nolasit mut. Mä menen koulun pihalle.